Oppitunti 1. Päivittäistä varaluettelo. Älä unohda lisätä hedelmiä ja välipaloja päivittäistä varaluetteloomme. Kunnossa. Laita ne heti listalle. Hienoa! Tuoreet hedelmät ovat välttämättömiä terveelliselle ruokavaliolle. Kyllä, ja välipalat ovat täydellisiä, kun meillä on nälkä aterioiden välillä. Onko sinulla mielessä suosikkivälipalat? Pidän siitä, että minulla on käsillä pähkinöitä ja granolapatukoita. Ne ovat mahtavia valintoja. Ne ovat ravitsevia ja helppoja kuljettaa. Täsmälleen. Varmistetaan, että meillä on erilaisia vaihtoehtoja. Odotan innolla, mihin päädymme. Oppitunti 2. Koulutus ja muutos. Koulujen tulisi keskittyä ehkäisemään tietämättömyyttä ja apatiaa, jotka vaativat nuoria ihmishenkiä. Täysin. Koulutus voi antaa nuorille mahdollisuuden tehdä tietoisia valintoja. Kyllä, ja meidän on uudistettava sosiaaliturvaa tukeaksemme perheitä paremmin. Se on tärkeä askel. Se auttaa luomaan lapsille turvallisemman ympäristön. Mitä muita muutoksia sinun mielestäsi tarvitaan? Mielenterveysresursseihin panostaminen kouluissa on ratkaisevan tärkeää. Olen samaa mieltä. On tärkeää tukea oppilaita myös henkisesti. Keskustellaan tavoista, joilla voimme puolustaa näitä muutoksia yhteisössämme. Kyllä se olisi hyvä aloite. Oppitunti 3. Lentokenttäkokemus. Hei, kuulin, että sinulla oli vaikeaa lentokentällä. Mitä tapahtui? Kyllä se oli melkoista vaivaa. Lentoni myöhästyi tunteja. Se kuulostaa turhauttavalta. Onko he antaneet sinulle päivityksiä? Ei todellakaan. He lykkäävät jatkuvasti lähtöaikaa ilman selityksiä. Voin kuvitella, kuinka ärsyttävää sen on täytynyt olla. Se todella oli. Mutta ainakin minulla oli kirja viihdyttämään minua. Se on hyvä idea. Se auttaa kuluttamaan aikaa viivästysten aikana. Kyllä. Ensi kerralla otan varmasti mukaan myös ylimääräisiä välipaloja. Älykäs ajattelu. Toivotaan, että seuraava matkakokemuksesi on sujuvampi. Oppitunti 4. Verkkokaupan trendit. Olen huomannut, että verkkokaupat ovat nousussa. Kyllä, se on suositumpi joka päivä. Mikä mielestäsi ohjaa tätä trendiä? Mukavuus on suuri tekijä. Ihmiset rakastavat ostoksia kotoa. Täysin. Lisäksi verkossa on usein parempia tarjouksia. Kyllä, ja voit vertailla hintoja helposti. Ihmettelen, kuinka perinteiset kaupat sopeutuvat tähän muutokseen. Heidän on parannettava palveluitaan kilpaillakseen tehokkaasti. Pysytään silmällä näitä trendejä ja katsotaan, kuinka ne kehittyvät. Oppitunti 5. Kulttuurien ymmärtäminen. On tärkeää, että et ole heidän vihollisensa. Kyllä, lännen ymmärtäminen muslimikulttuurin monimutkaisuus on välttämätöntä. Täysin. Väärinkäsitykset voivat johtaa tarpeettomiin konflikteihin. Tavoitteeni oli edistää vuoropuhelua ja ymmärrystä matkoillani. Se on jalo tarkoitus. Kokemusten jakaminen voi korjata aukkoja.
Kyllä, ja se edistää keskinäistä kunnioitusta eri kulttuurien välillä. Kuinka voimme auttaa muita ymmärtämään näitä monimutkaisia asioita? Voimme aloittaa jakamalla tarinoita ja järjestämällä keskusteluja. Suunnitellaan tapahtumia tietoisuuden lisäämiseksi. Oppitunti 6. Ainutlaatuiset perinteet. Oletko tavannut muita ainutlaatuisia perinteitä matkoillasi? Kyllä, olen nähnyt kiehtovia festivaaleja, joissa juhlitaan paikallista kulttuuria. Se kuulostaa hämmästyttävältä. Mikä oli sinulle mieleenpainuvin? Osallistuin sadonkorjuujuhliin, jossa he esittelivät perinteisiä tansseja. Sen on täytynyt olla elävä kokemus. Se oli. Energia ja värit olivat unohtumattomia. Haluaisin kokea jotain tuollaista. Suunnitellaan matka kulttuurifestivaalin ympärille, siitä tulee hauskaa. Kyllä, olen täysin mukana tuossa seikkailussa. Oppitunti 7. Boarding-passit. Se on helpotus. Tulostitko tarkastuskorttimme? Ei, minulla on ne puhelimessani. Voin näyttää sinulle, kun pääsemme portille. Oi, täydellinen. Olen aina huolissani paperilippujen menettämisestä. Ymmärrän sen tunteen. On niin paljon helpompaa pitää kaikki puhelimessasi. Täsmälleen. Lisäksi meidän ei tarvitse huolehtia siitä, että se kastuu tai vaurioituu. Oikein. Ja voimme kirjautua lennolle mistä tahansa. Saitko mahdollisuuden tarkistaa lentomme tilan? Kyllä, tein. Olemme ajoissa, mikä on hieno uutinen. Se on mahtavaa. Odotan todella innolla tätä matkaa. Oppitunti 8. Tarjousten metsästys. Voitko uskoa sen? $1 kirjasta pihamyynnissä. Se on uskomatonta. Olen nähnyt kirjoja myyvän 20 tai $30 vähittäiskaupoissa. Täsmälleen. Se on niin varastamista, ja rakastan tällaisten aarteiden löytämistä. Minä myös. Piilotettujen helmien löytämisessä on jotain erityistä. Eikö? Lisäksi tuntuu hyvältä säästää rahaa samalla, kun tuetaan paikallisia myyjiä. Täysin. Luuletko, että löydämme lisää mahtavia tarjouksia tänään? Toivon niin. Nautin aina laatikoiden selaamisesta. Sama täällä. Se on kuin aarteenetsintää, eikä koskaan tiedä mitä löydät. Täsmälleen. Löysin kerran ensimmäisen painoksen kirjan vain $2. Oppitunti 9. Uimapukutyyli. Mitä jos kokeilisit yksiosaista uimapukua? Ne voivat olla imartelevia ja tyylikkäitä. Se on hieno idea. Olen nähnyt todella söpöjä malleja viime aikoina. Eikö? Lisäksi ne tarjoavat usein enemmän tukea kuin kaksiosaiset puvut. Täsmälleen. Pidän niistä, joissa on mielenkiintoisia kuvioita ja värejä. Ja ne voivat olla täydellisiä sekä rannalle että uima-altaalle. Ehdottomasti. Minusta ne antavat tyylikkäämmän ilmeen. Kyllä. Ne ovat monipuolisia ja ne voidaan pukea peitolla. Täsmälleen. Pidän myös siitä, että ne sopivat eri vartalotyypeille.
Joten, aiotko kokeilla sellaista, kun menemme ostoksille? Oppitunti 10. Oppimismatka. Se vaatii aikaa ja harjoittelua, mutta älä huoli. Arvostan sitä. Tiedän, että pienestä aloittaminen on avain parantumiseen. Täsmälleen. Jokainen etenee omaan tahtiinsa. Se on totta. Välillä tunnen oloni hämmentyneeksi siitä, kuinka paljon on opittavaa. Ymmärrän. Muista vain, että kärsivällisyys on osa prosessia. Kyllä. Minun on muistutettava itseäni, että jokainen pieni askel on tärkeä. Täysin. Juhli pieniä voittojasi matkan varrella. Se on hieno näkökulma. Keskittyminen edistymiseen täydellisyyden sijaan auttaa. Täsmälleen. Ja apua on hyvä pyytää silloin, kun sitä tarvitsee. Oppitunti 11. Uusien ihmisten tapaaminen. Hei, olen Alex. Hauska tavata. Hei Alex. Olen Lisa. On ilo tavata myös sinut. Joten mikä tuo sinut tänne tänään? Olen täällä kielivaihtotapahtumaa varten. Entä sinä? Sama täällä. Rakastan englannin harjoittelua uusien ihmisten kanssa. Se kuulostaa hauskalta. Kuinka kauan olet oppinut? Olen ollut siinä nyt 2 vuotta. Entä sinä? Olen suhteellisen uusi, mutta olen innokas kehittymään. Se on hienoa. Jokainen aloittaa jostain, ja kaikki on harjoittelua. Oppitunti 12. Oikean istuvuuden etsiminen. Ei vielä. Etsin edelleen niitä oikeita. Entä sinä? Olen samassa veneessä. Täydellisen istuvuuden löytäminen on hankalaa. Täsmälleen. Olen kokeillut niin monia pareja, jotka eivät vain tunnu oikealta. Tiedän mitä tarkoitat. Metsästys voi olla välillä todella turhauttavaa. Mutta kun löydät upean parin, se on niin palkitsevaa. Ehdottomasti. Rakastan tunnetta, kun vihdoin löydän etsimäni. Joten mitä etsit erityisesti? Toivon löytäväni jotain mukavaa, mutta tyylikästä. Se on tavoite. Sen tulee olla sekä käytännöllinen että muodikas. Oppitunti 13. Tippauksen etiketti. Tippaaminen ei ole pakollista, mutta se on arvokasta, jos sinulla on hyvä kokemus. Se on totta. Se voi todella vaikuttaa palvelutyöntekijöihin. Täsmälleen. Yritän aina antaa hyviä tippiä, kun palvelu on erinomaista. Sama täällä. Tuntuu hyvältä tunnustaa kovan työn. Lisäksi se kannustaa hyvään palveluun tulevaisuudessa. Täysin. Se on tapa osoittaa kiitollisuutta heidän ponnisteluistaan. Onko sinulla vakioprosentti, jota yleensä noudatat? Tippaan yleensä 15–20% palvelusta riippuen. Se kuulostaa reilulta. On kiva saada ohje. Oppitunti 14. Yhteyksien rakentaminen. Ehdottomasti. Yhteyksien rakentaminen voi avata ovia suurille mahdollisuuksille. En voisi olla enempää samaa mieltä.
Verkostoituminen on välttämätöntä nykymaailmassa. Kyllä. Et koskaan tiedä, kuka voi auttaa sinua matkallasi. Täsmälleen. On hämmästyttävää, kuinka ihmissuhteet voivat johtaa odottamattomiin tilanteisiin. Eikä kyse ole vain uramahdollisuuksista, ystävyyssuhteillakin on väliä. Täysin. Nämä yhteydet rikastuttavat elämäämme monin tavoin. Miten yleensä suhtaudut uusien ihmisten tapaamiseen? Yritän olla avoin ja ystävällinen. Se auttaa murtamaan jään. Se on loistava strategia. Haluan kysyä kysymyksiä tutustuakseni ihmisiin paremmin. Oppitunti 15. Positiiviset näkymät. Olen enemmän optimisti, kun taas toiset ovat huolissaan mahdollisista takaiskuista. Tämä on mielenkiintoinen näkökulma. Mielestäni optimismi voi olla tehokas työkalu. Täysin. Se auttaa minua keskittymään ratkaisuihin ongelmien sijaan. Kyllä. Positiivinen ajattelutapa voi johtaa parempiin tuloksiin. Kuinka pysyt optimistisena haastavina aikoina? Yritän muistuttaa itseäni menneistä onnistumisista ja keskittyä siihen, mitä voin hallita. Se on hieno lähestymistapa. Myös positiivisen asenteen säilyttäminen voi olla tarttuvaa. Ehdottomasti. Se vaikuttaa ympärillämme oleviin positiivisesti. Meidän tulee rohkaista toisiamme pysymään optimistisina tilanteesta riippumatta. Oppitunti 16. Soittimet. Olen aina kiehtonut soittimia, kuten saksofoni ja pasuuna. Minä myös. Niillä jokaisella on ainutlaatuiset äänet ja tyylit. Täsmälleen. Pidän siitä, miten eri instrumentit voivat ilmaista erilaisia tunteita. Kyllä. Klarinetilla ja huilulla on myös oma viehätyksensä. On hämmästyttävää, kuinka jokainen heistä edistää orkesterin harmoniaa. Täysin. Olen aina halunnut oppia soittamaan yhtä niistä. Se olisi ihanaa. Mistä instrumentista olet eniten kiinnostunut? Minua kiinnostaa saksofoni, se kuulostaa niin sielukkaalta ja elävältä. Hieno valinta. Se on monipuolinen jatsille, bluesille ja jopa popmusiikille. Oppitunti 17. Kavallus. Tiedätkö, se on huolestuttavaa, kuinka jotkut ihmiset priorisoivat sukulaisiaan julkisen hyvinvoinnin edelle. Täysin. On väärin tehdä se yleisön kustannuksella. Kavallus tapahtuu, kun virkamies käyttää väärin julkisia varoja henkilökohtaisen hyödyn saamiseksi. Täsmälleen. Se heikentää luottamusta toimielimiimme. Ja näillä teoilla voi olla vakavia seurauksia kaikille osapuolille. Kyllä, se voi johtaa resurssien menettämiseen, jotka tulisi käyttää yhteisön hyväksi. On turhauttavaa nähdä yksilöiden asettavan intressinsä suuremman hyvän edelle. Ehdottomasti. Meidän on saatava ihmiset vastuuseen sellaisista teoista. Avoimuus on avainasemassa tämän tyyppisen korruption ehkäisemisessä. Oppitunti 18. Markkinointistrategiat. Mitä mieltä olet tämän päivän markkinointistrategioista? Mielestäni digitaalinen mainonta näyttää tällä hetkellä tehokkaimmalta menetelmältä.
Olen samaa mieltä. Se tavoittaa niin monet ihmiset nopeasti ja tehokkaasti. Täsmälleen. Sosiaalisen median alustat sopivat erinomaisesti tietyille yleisöille kohdistamiseen. Oletko nähnyt merkkejä, jotka tekevät tämän erityisen hyvin? Kyllä, olen huomannut, että jotkut kiinnostavaa sisältöä luovat brändit erottuvat joukosta. Kiehtova sisältö on tärkeää. Se pitää yleisön kiinnostuneena ja rohkaisee jakamaan. Varmasti. Interaktiiviset viestit voivat lisätä sitoutumisastetta merkittävästi. Ihmettelen, kuinka yritykset mittaavat kampanjoidensa tehokkuutta. Oppitunti 19. Ennakkosuunnittelu. Se on aina ensimmäinen asia, jonka teen valmistautuessani matkalle. Se on hyvä idea. Oletko jo päättänyt määränpäästä? Kyllä, olen ajatellut mennä vuorille patikoimaan. Se kuulostaa upealta. Rakastan luonnossa olemista, se on niin virkistävää. Täysin. Entä sinä? Onko sinulla matkasuunnitelmia horisontissasi? Toivon voivani vierailla rannalla pian, kaipaan aaltojen ääntä. Se olisi niin rentouttavaa. Onko sinulla suosikkirantaa? Kyllä, siellä käyn joka kesä. Se pitää sisällään mahtavia muistoja. Se on erikoista. On mukavaa, että on paikkoja, jotka tuntuvat kodilta poissa kotoa. Oppitunti 20. Ruokaostokset. Pitäisikö meidän ostaa myös hedelmiä, kun olemme ostoksilla? Kyllä, ne ovat vähissä kotona. Millaista pidät? Rakastan omenoita ja banaaneja. Pidän marjoista, erityisesti mansikoista ja mustikoista. Ne ovat mahtavia valintoja. Ne sopivat erinomaisesti välipaloihin tai smoothieihin. Täysin. Lisäksi ne ovat täynnä vitamiineja. Pitäisikö meidän tarkistaa, ovatko ne myynnissä tänään? Hyvä idea. Rahan säästäminen samalla kun syö terveellisesti, hyödyttää kaikkia. Etsitään myös luomuvaihtoehtoja, ne maistuvat paremmalta. Oppitunti 20. Suorituskykykokemus. Oletko esiintynyt julkisesti aiemmin? Kyllä, olen esiintynyt paikallisissa tapahtumissa, ja se oli innostavaa. Se on hämmästyttävää. Miltä sinusta tuntui ennen lavalle menoa? Olin aluksi hermostunut, mutta kun aloitin, se tuntui uskomattomalta. Voin kuvitella. Saitko positiivisen vastaanoton yleisöltä? Kyllä, suosionosoitukset tuntuivat vahvistavilta ja tekivät kaiken kovan työn sen arvoiseksi. Se on upeaa. Olen aina ihaillut ihmisiä, jotka voivat esiintyä livenä. Kiitos. Se vaatii paljon rohkeutta, mutta se on niin palkitsevaa. Haluaisin nähdä sinun esiintyvän joskus. Oppitunti 22. Tulevaisuuden matkat. Oletko koskaan matkustanut ulkomaille? Ei, mutta toivon vierailevani joissakin maissa tulevaisuudessa. Se kuulostaa jännittävältä. Suunnitellaan yhdessä matka uusiin paikkoihin. Rakastaisin sitä. Mitkä kohteet ovat mielessäsi? Olen aina halunnut tutustua Eurooppaan, erityisesti Italiaan ja Ranskaan.
Ne ovat uskomattomia valintoja. Olen kuullut, että ruoka Italiassa on uskomatonta. Kyllä. Ja Ranskan historia on kiehtovaa. Voisimme nähdä Eiffeltornin. Täysin. Lisäksi voimme nauttia aidoista leivonnaisista ollessamme siellä. Ehdottomasti. Aloitetaan etsimällä parhaita aikoja vierailla näissä paikoissa. Oppitunti 23. Työneuvottelut. Selvä. Pitäisikö minun mainita muita työtarjouksia neuvottelujen aikana? Se riippuu tilanteesta. Se voi näyttää arvosi, mutta ole varovainen. Oikein. Haluan näyttää itsevarmalta kuulostamatta liian painavalta. Täsmälleen. Ehkä korosta taitojasi ja sitä, kuinka ne hyödyttävät yritystä. Se on hyvä pointti. Vahvuuksieni korostaminen voisi vahvistaa tapaustani. Kyllä. Ja sinun pitäisi ehdottomasti tutkia yritystä ensin. Teen sen. Heidän arvojensa tunteminen auttaa minua kohdistamaan ääneni. Täysin. Se osoittaa, että olet tosissaan aseman suhteen. Tunnen olevani jo valmiimpi. Kiitos neuvoista. Oppitunti 24. Pysy energisenä. Olen huomannut, että harjoittelu auttaa minua tuntemaan oloni energiseksi koko päivän. Se on upeaa. Noudatatko tiettyä rutiinia? Kyllä, harrastan kardio- ja voimaharjoittelua. Se pitää minut tasapainossa. Se kuulostaa tehokkaalta. Ajattelin aloittaa harjoitteluohjelman. Sinun pitäisi. Se todella kohottaa energiatasoasi ja mielialaa. Haluaisin myös olla energisempi, varsinkin työn aikana. Sillä on valtava ero. Lisäksi nukut yösi paremmin. Voisin ehdottomasti käyttää parempaa unta. Mihin aikaan yleensä treenaat? Pidän mieluummin aamuista, se antaa positiivisen sävyn päivälleni. Oppitunti 25. Opettajaneuvottelut. Hallinto on poistanut heidän opettajiensa neuvotteluoikeudet. Se on todella valitettavaa. Se vaikuttaa heidän kykyynsä puolustaa parempia olosuhteita. Ehdottomasti. Se heikentää opettajien pyrkimyksiä parantaa koulutusta. Kyllä. Opettajilla tulee olla ääni heille suoraan vaikuttavissa asioissa. Toivon, että he löytävät tavan saada nämä oikeudet pian takaisin. Täysin. Se on ratkaisevan tärkeää heidän työtyytyväisyytensä ja opiskelijoiden menestyksen kannalta. Ihailen opettajia heidän omistautumisestaan, etenkin vaikeissa tilanteissa. Minä myös. He ansaitsevat tukea ja kunnioitusta kovasta työstään. Jatketaan keskustelua näistä asioista tietoisuuden lisäämiseksi. Oppitunti 26. Matkasuunnitelmat. Se kuulostaa hämmästyttävältä. Oletko päättänyt, missä maissa haluat vierailla? Kyllä, harkitsen Japania ja Espanjaa, molemmilla on elävä kulttuuri. Hienoja valintoja. Japanin sekoitus perinteitä ja nykyaikaa on kiehtova. Täsmälleen. Ja Espanjan arkkitehtuuri ja ruoka ovat niin houkuttelevia. Haluaisin olla mukana sillä matkalla.
Yhdessä tutkiminen olisi hauskaa. Täysin. Saimme kokea uusia ruokia ja perinteitä. Lisäksi voimme harjoitella kielitaitoamme siellä ollessamme. Se on loistava idea. Se tekee matkasta entistä mukaansa tempaavamman. Aloitetaan matkareitin suunnittelu seikkailullemme. Oppitunti 27. Billy Bill Hickok. Tiesitkö, että sheriffi Wild Bill Hickok kesytti Abilenen vuonna 1871? Todella. Kuinka hän onnistui tekemään sen? Hän pakotti cowboyt kääntämään aseensa, mikä vähensi väkivaltaa. Se on vaikuttavaa. Järjestyksen pitäminen on varmasti ollut kovaa työtä. Ehdottomasti. Hänen täytyy luoda kunnioitus cowboyden keskuudessa. On kiehtovaa, kuinka yksi ihminen voi muuttaa koko kaupungin dynamiikkaa. Kyllä. Hänen johtajuutensa auttoi luomaan turvallisemman ympäristön kaikille. Haluaisin tietää lisää hänen elämästään ja seikkailuistaan. Minä myös. Etsitään dokumentti tai kirja hänestä. Oppitunti 28. Erikoistuminen opintoihin. Se kuulostaa hienolta. Erikoistutko jollekin tietylle alueelle? Kyllä, aion keskittyä ympäristötieteeseen. Se on tärkeä ala. Ilmastonmuutos vaatii enemmän huomiota. Täsmälleen. Haluan edistää kestäviä ratkaisuja. On innostavaa, että tavoittelet jotain niin vaikuttavaa. Kiitos. Uskon, että koulutus voi johtaa todelliseen muutokseen. Täysin. Mitkä erityiset ympäristötieteen aiheet kiinnostavat sinua? Olen erityisen kiinnostunut uusiutuvasta energiasta ja säästämisestä. Ne ovat tärkeitä alueita. Haluaisin kuulla näkemyksiäsi oppiessasi. Oppitunti 29. Ikimuistoinen opettaja. Opettajamme saa meidät aina nauramaan tehtävissä. Se on upeaa. Hyvä huumorintaju voi tehdä oppimisesta nautinnollista. Kyllä. Hän saa meidät myös tuntemaan, että olemme hänelle hyvin erityisiä. Se on niin tärkeää. Se kannustaa opiskelijoita sitoutumaan enemmän. Täsmälleen. Se luo positiivisen luokkaympäristön. Toivon, että useammat opettajat ymmärtäisivät, kuinka paljon se vaikuttaa meihin. Täysin. Arvostuksen tunteminen voi motivoida oppilaita suoriutumaan paremmin. Olen kiitollinen hänen kaltaisistaan opettajista, jotka tekevät ylimääräisen meilin. Minä myös. Arvostetaan heidän ponnistelujaan useammin. Oppitunti 30. Kuuban vallankumous. Sen jälkeen kun vallankumous kaatoi epäsuositun hallituksen, monet kuubalaiset pakenivat Yhdysvaltoihin. Se on merkittävä historiallinen tapahtuma. Olen lukenut heidän kohtaamistaan haasteista. Kyllä, se oli vaikea päätös monille kotinsa jättämisen jälkeen. Täysin. He etsivät parempia mahdollisuuksia ja vapautta. On kiehtovaa, kuinka vallankumoukset voivat muuttaa kokonaisia maita. Ehdottomasti. Vaikutus perheisiin ja yhteisöihin on syvä.
Haluaisin oppia lisää tuon aikakauden kulttuurivaikutuksista. Minä myös. Olisi mielenkiintoista nähdä, kuinka se muokkasi kuubalais-amerikkalaista kulttuuria. Tutkitaan asiaa yhdessä lisää. Oppitunti 31. Ranta-asetukset. Jotkut rannat voivat olla melko täynnä toisiin verrattuna. Se on täydellinen. Pidän mieluummin vähemmän ruuhkaisista paikoista rentoutumiseen. Olen täysin samaa mieltä. On mukavaa nauttia maisemista ilman liikaa ihmisiä. Täsmälleen. Lisäksi se tuntuu rauhallisemmalta. Onko sinulla suosikki vähemmän tungosta rantaa? Kyllä, lähellä on piilotettu helmi, jossa rakastan vierailla. Kuulostaa mahtavalta. Haluaisin tarkistaa sen kanssasi joskus. Täysin. Voisimme pakata piknikin ja viettää päivän siellä. Se on täydellinen suunnitelma. Tehdään siitä pian. Oppitunti 32. Viisumivaatimukset. Otan huomioon erilaisia tekijöitä suunnitellessani matkojani, erityisesti tutkiessani viisumivaatimuksia. Se on fiksu liike. Viisumisääntöjen tunteminen voi säästää päänsärkyä myöhemmin. Täsmälleen. Jokaisella maalla on erilaiset määräykset, ja ne voivat muuttua usein. Kyllä, törmäsin kerran ongelmiin, koska en tarkistanut vaatimuksia etukäteen. Se oli varmasti stressaavaa. Miten onnistuit siinä lopulta? Onneksi sain oikeat asiakirjat ajoissa, mutta se oli lähipuhelu. On aina parempi tarkistaa asia ennen matkasuunnitelmien tekemistä. Täysin. Pidän yleensä muistilistaa siitä, mitä tarvitsen kuhunkin kohteeseen. Se on hieno idea. Oletko matkustanut moniin maihin? Oppitunti 33. Luovuuden ilmaiseminen. Minua on aina vetänyt taide, se on tehokas tapa ilmaista itseäni luovasti. Se on upeaa. Taide voi välittää tunteita, joita sanat eivät toisinaan pysty. Täysin. Rakastan sitä, kuinka eri mediat voivat kertoa ainutlaatuisia tarinoita. Millaisen taiteen luomisesta pidät eniten? Pidän todella maalaamisesta, sen avulla voin tutkia tunteitani kankaalla. Maalaus kuulostaa upealta. Onko sinulla suosikkiaihe? Maalaan usein maisemia, luonnossa on jotain rauhoittavaa. Olen samaa mieltä. Luonto voi olla niin inspiroiva. Oletko esitellyt töitäsi? En vielä, mutta haluaisin joskus jakaa taiteeni muiden kanssa. Oppitunti 34. Haasteiden voittaminen. Kuulitko äskettäin muissa paikoissa tapahtuneista maanvyörymistä? Kyllä, se on tuhoisaa. Miesten piti kaivaa kiinteän graniittikiven läpi pelastaakseen ihmisiä. Se kuulostaa uskomattoman vaikealta. Se vaatii paljon voimaa ja päättäväisyyttä. Täysin. Pelastuslaitokset todella vaarantavat henkensä katastrofien aikana. On innostavaa nähdä, kuinka yhteisöt kokoontuvat yhteen vaikeina aikoina. Kyllä, ja se korostaa luonnontilanteisiin varautumisen tärkeyttä. Oletko koskaan ollut tilanteessa, jossa sinun on toimittava nopeasti?
Onneksi ei niin, mutta yritän aina pysyä ajan tasalla ja valmiina. Se on viisasta. Tiedolla voi olla suuri merkitys hätätilanteissa. Oppitunti 35. Kulttuurierot. Yksi ero, jonka olen huomannut, on täsmällisyys kulttuurissani muihin verrattuna. Se on mielenkiintoista. Mitä mieltä olet siitä? Minun kulttuurissani ajallaan olemista pidetään erittäin tärkeänä. Ymmärrän. Joissakin kulttuureissa myöhästyminen on hyväksyttävämpää. Kyllä, mutta mielestäni täsmällisyys osoittaa kunnioitusta muiden aikaa kohtaan. Olen samaa mieltä. Se voi olla turhauttavaa, kun ihmiset eivät arvosta ajankohtaisuutta. Oletko kohdannut haasteita kulttuuristen aikaerojen vuoksi? Kyllä, joskus se johtaa väärinkäsityksiin kokouksissa. On tärkeää kertoa odotuksista selkeästi sekaannusten välttämiseksi.